Nämä ovat pinsetit, joissa on mutka. Ne on erittäin ergonomiset pinsetit, kun haluaa laittaa tekoripsiä. Tekoripsien laittaminen käy myös tällaisilla pinseteillä, mutta just tällaiset kulmapinsetit ovat erittäin kätevät, kun laittaa juuri tänne alle noita tekoripsitupsuja. Mä tein tuossa äskettäin vähän pidemmän videon just tästä tekniikasta, eli laitetaan tekoripsitupsuja tonne ripsityveen, tonne ripsien alle. Eli tuloksena on omaa silmää, oman silmän liikettä muotoilevat tekoripset, mitkä myös pysyy todella hyvänä pitkään ja ne myös näyttää tosi luonnolliselta. Eli kun katsoo näin, niin tuosta ei oikeastaan silleen näe, mistä tekoripset alkaa ja omat ripset alkaa. Ja kun laitetaan näin, niin ne näyttää oikeastaan ripsien pidennyksiltä. Ja mä itse henkilökohtaisesti suosin tällaisia tekoripsiä, mitkä on mahdollisimman luonnolliset, mahdollisimman kevyet. Ja ne tupsut näyttää ihan kuin ne olisi tehty oikeista ripsistä. Eli ne kuidut on erittäin luonnollisen näköisiä. Mutta jos sä suosit huomattavasti tummempia, paksumpia tekoripsiä, niin kuhan se ripsi tupsun pää ei ole sellainen pallurainen tai siinä ei ole selkeätä sellaista kuitulinjaa, vaan se on mahdollisimman luonnollinen ohut tupsun alku, niin se soveltuu myös tonne alle laitettavaksi. Ja tällainen tekniikka on aivan paras, koska kukaan ei oikeastaan silleen näe heti, että sulla on tekoripset, ja nämä on ihan huomattavasti helpommat laittaa kuin sellainen kokonainen tekoripsi nauha pätkä, koska niissä on yleensäkin just se ongelma, että ne lähtee tuolta tai tuolta irti, ja sit sä oot silleen, että oh great, meni 2 tuntia ja nyt tää on ihan viturallaan tää koko ripsihomma. Mutta kun käyttää tekoripsitupsuja, ja niitä tietenkin voi myös leikata ihan sellaista tekoripsinauhasta, niitä tupsuja ja laittaa niitä, tai sitten ostaa valmiina tekoripsitupsuja. Mutta käypäs katsoa se pidempi video, jos kiinnostuit tästä tekniikasta vähän enemmän. Siinä on vähän enemmän höpinääkin siinä videossa kuin tässä.